No niin, terve vanglik katsoli, minä oon Pottuukset. Tällä kertaa pelataan sitten vähän lisää League of Legends, että mä oon tosiaan rankedi. Ja mä jostain kumman syystä mielijohteesta menin Tryndamereet oppiin. Ja täällä mun tiimissä on sitten Vijungle. Kohan vitti sinä olet Karma Midi. Mutta Kaidlyn ja Janna Botti. Ja vihollisen tiimissä on Sion Toppi, Nocturne, Jungle, LeBlanc, Midi, Sivir, Leona Botti. Eli mä täällä näin kävin tuo placementit, pelasin kulta kolmosen, se minut heitti, meni muistaakseni 4-6 pelit. Aika pitu huonosti meni kyllä, mutta kuitenkin läpihän meni, niin me. Mutta no joo, täällä on Sion Toppi, mulla ei ole mitään tietoa, miten Sion nykyään toimii. Sen mä tiedän, että mä luultavasti häviän sillä näin positiivisena ihmisenä. Erittäin positiivisena ihmisenä. Osuuko se isku siihen? Asu. No, siinä ei kauan mennyt. Okay. Selvä. Tää näköjään lähtikin vähän paremmin tätä kuin mitä mä olisin aattanut. Ihan just on ikni tää. Mä en ihan muuten vaan sillä tulee tää noin känkkimään. Hyyy, se saa minut kiinni. Fug! Okei, elikkä tää Sion nyt ei mikään vaan paras oo. Tää sitten meikä on liian hyvä. Näin. Aha. Terve vaan sullekin. Bitch. Terve. Ai paskaa! No ihan kokonaan tuo. No minion selkä tappako mua. Huhhuh. Jumala, tuo oli aika lähellä. Käytin ulti ihan vitulia aikaisen kyllä tossa. Mä se vähän sen takia kikkuusta. Mun tarvii meille minnekään pehe lähti, kun meikä lähden tuo kuu, mitä mä vois spämmiä koko ajan. No, mä pelin ainakin näyttää lähtevän ihan hyvin. Mä olisin ajattelut, että mä olisin Tryndamerellä hävinnyt 100-0, koska mä en tällä todellakaan pelannut silleen kustomia vähän vedin striimissä. Ah niin, sillä tuo ulti, sä pääsi silleen 1000 aringon voimalla lähtemään jonnekin helvettiin vaan. Unohi ihan kokonaan. Ulti aika hurja. Mikä niinku käytti kaiken tohon, se sai perässä mulla otettu flashia ja kaikki ihan turhaan vaan vittu. Se on 8 levuun, se on just taisi tulla 8 levuun vielä, se on niinku aika paljon jäljessä. Hetki, onko vittu, kävikö siihen just joku heittämässä vardi vai mitä vittu, onko tossa ollut jo pitemmän aikaa tuo. Aha, tää vittu, mähän melkein tapoin sen tuossa vielä. What? Hän pikkuinen damaikas meikällä. No, mä menen tuhoamaan toi ihan just. Kun se tulee tänne, mä life sealaan vaan siitä ja menen tuhoamaan sen vardin siellä helvettiin. Mä en sälynyt, siellä kävi joku heitti. Mä katsotaan, mitä vittua vardi vai ilmestä sinne yhäkin jostain. Aha. Eikö sähän vittu siellä? Eikö saanut ketään? Hyvä. Siellä partasi niinku pottia, ei saanut ketään. Tästä syystä vihollisen toppitorni puoleen häuttiin vähintään tuhoten. Sama paikka, sama muuten järjestä joku hetkinen. Meni siihen puoleen häuttiin noin. Aika likeellä. Killing spree. Aha. Ei se kuole edes siihen. Kuoli paha. Nyt sinne oot tulossa. Olisin mennyt, että mä olisin flashannut tosta yli ja käyttänyt ton mun tämän tappamisen. Sen tappamisen velässä ei olisi kuollut tohon. Kappi nyt kuitenkaan mitään tuommoisia tekemään sijaan. Niin. Please. Please sijaan. Yrittää kovasti ainakin. Kaikki saa tähän tohon. Meikä saa tuon nytten tuolla olemaan hyvät päivät, kun mä tuon otan.
Bell. Jahas. Mä tykin alle tulossa, en mä niin tyhmä on vielä. Kohta puoli monollekin, kun vähän itee meitä saavi. Hei! Jahas. Jaha, sinne lähtee. Se on hyvä, kun sä käyttää tuon ultisen ansi, että se vaan pääsee vittu karkuun minusta. Niin no, siitä taas mihinpä muuhun kanssa sitä käyt. Sulla on vähän ongelmia meikäpojan kanssa, minä huomattavan tuohon. Kovasti yrittää tehdä kaikki, saa iskeä koko ajan ja muuta, mutta ei se vaan niinku meikään saa alas sitten millään. Ongelma tässä vaan, että meidän botti häviää. Tai se olisi tää LeBlanc ihan tonne, että on fiide, niin se tulee olemaan mulle ainakin aivan jäätävä ongelma. Jep. LP raiskaa meitä kohta vielä. Aha. Sikin vähän enemmän vaikka mitä meidän ootin. No voi perkele. Tuot löytyy niitä ärsyttäviä iskoja. Sitten on pystyy tuota pituun tykkää niin kun loppuelämänsä pitämään. Hei! Vittu jumitu johonkin minionin perkeleen tuohon. No ei se on niin justi se on. Ei se luulisi tuolla mihinkään etulyöntiasemaan päästä minun nähdä. Mhm. Mentäkö jättää se? Mitä onko tuo viivähän fed? Ei perkele, älyssä. Kyllä sulla on aika helvetin hyvää movea muuten. Aha. Mä oon sillä väitän ollut mitään peliä, kun toi mukaan Karon fokussaa tuohon. Voi paska. Aa, se pääsee karkuun. Tää sillä on oikein tapahtunut. Se on tapahtunut vitus kaikkea autoa. Ja, ei vittu, se on ostamassa sitä verran Frozen Heartia. Voi persen reikä. No ei sinne mitään. Mä tarvii kyllä live stealia oikeesti aika paljon enemmän. Bitch. No vittu, käytäpä se ulti sitten, jaa. Jumalauta ton Kuldanin kanssa. Okei, no on mullakin ulti päällä, ettei se mitään. Tällä kertaa en tai uskaltaa tivettää sitä ihan. Tästä tulee joku aattomaa tämä tyki kanssa täällä. Aha. Fudge! No hyi vittu! No hyi vittu! Nyt ei oikein pystynyt tekemään mitään. No mukaan tiimi ei mene päälle, vai meneekö? Näköjään menee. En mä oo tarpeeksi tamaikin. Kaitly, mene sinne! Tässä on kaidellinen monta helppoa tappoa. Joo, niinku ois pitänyt olla helppo fight. Meidän kyllä saa jotain peliä itselleen niinku häntä asia. Meidän on pakko ostaa tämä, koska mä tarvin ton live sille oikeesti. Meidän on kuollut pari kertaa sekä, että meidän tiimi saa tämän aina. Tai siis nyt on kuollut. Kerran sen takia, että tuo tiimi saisi niinku hyvät paskat. Ah, nyt mä tykkään farmin tällä videossa. Tää on aivan jäätävä hyvää farmia tällä jäpäällä. Helppo farmata sen takia, että mä oon hyvä. Aha! No sinne kuolee Leona. Formatsin tulee kaikki muut. Ei täytty saa edes dragonia. Nope. Se oli hieno ulti. Jahas! Tuo vii kyllä vetää turppaa niinku ihan urakalla. Vähän tänne. Jaa, se onkin kävi vielä kuolemassa.
tänään käypä tämmöstä tämän maihin tämä tykki täällä. Vähän on semmoinen olo, että nyt voisi vetää tämä tykki maihin. Tuntuu semmoiselle kivalle mielelle, että voisi vähän tykkiä vetää. Juu, se vähän suli se tykki. Kun tiimi on spawnu, ei varmaan ehkä halta hirveästi jähtänyt pyörimään. Näinpä. Näinhän minä juuri ajattelinkin. Pano vähän sä ultinkin päälle. Huppista käikkään. Ei enää mitä vittua, mikä logipikki tuo nyt oli? Fuck you, siellähän minne käy. Kesäkäs saa yhden yhtä tappoa täällä en näy. Noin. Vittu mitä raiskas tämä oikeesti on. On järjentä raiskasta tämä peli. Noniin. No jeps. I can see you, bitch. Sä pystyt noin vaan minua karkuun juoksemaan LeBlancin. Hei, mä haluan plettämäänkin tässä samalla, mutta se muutakaan tekemistä on toistaiseksi. Mä osaan tuhota kaikki täällä. Pystyn. Hetkä, mitä vittu, mun tykkään tuohon tähän täysin tuolla. Mitä helvetti? Saatko kävis vähän uskomassa tykille. Vaikuttaa niin mukavalle touhulle tämä täällä oleminen. No tuohon mun täytyy tykki tässä nyt ihan kokonaan täällä ollessa. Jumalauta tämän jäpään kanssa. Tuun tryndämereen. Kyllä kunnon trollmereen. Aha. Lähtee soi nyt. Mitä vittu se lähti vittu? Se lähti jonnekin helvetti. Yksi jo. Mä oon ihan helvetin helppo. Sitä on kulta kolmas tää peli ja tää on tämmöstä face rollaa, missä suurimmassa saaks vaan. Aha. Aha. Sano, minä en aio sinne yksin jäädä. Ahas. En oikein tiedä, mitä mun tästä tehdä, että täällä on niin paljon tapettavia. Eli kenestä oikein pitäisi fokussia. Eikö se ole puoli tuntia millä ketään maassa vaan? Aha! Se jotka tykitän nää minusta. Jumala, katso mitä raiskas tämä on. No joo, mutta tämä peli oli tosiaan tästä. No, opukaa tykkää tästä videosta. Muistakaa kommentit tykkää supeilta mun kanavasta, mitä semmoista peliä tehnyt. Tai noin. Joo, tämä oli vähän tämmönen rauhallisempi puhe. Peli. Aika helppo matsi oli kyllä mun mielestä ja tälleen. Mutta no joo, ei mulla mitään pitkästä aikaa tuli lolia. Opukaa nyt tykkää, että siitä tulee tää lolia. Uudessa seasonissa, kun siis on vitonen, mikä tässä on lähtenyt, niin siinä on lolia. Ei mulla muuta. Nähdäänpä sitten seuraavassa videossa, eli se on. Moro!